Tervetuloa takaisin lausteelle. Nyt on avoimet puistoväylät saatu pelattua ja siirrytään tiukalle metsäpätkälle. Eli seuraavaksi pelataan vuoden 2010 SM-kisoihin valmistuneet 6 metsäväylää, jossa varmasti saadaan eroja. Tällä hetkellä 8 ensimmäistä pelaajaa on 4 heiton sisällä, mutta metsäväylien jälkeen varmasti ei ole. Ensimmäisenä vuoro on Teemu Nissien tähän lyhyt doglegi par nelonen. Eli ensin haetaan sweet spottiin tuommoinen 90 metrin suora heitto ja siitä sitten ylämäkeen 5-60 metriä lisää. Teemu heitto lähti vähän liikaa vasuriin, mutta sieltä näyttää kimpova hyvin väylää. Tuolla suoraan edessä näkyy mänty, jossa on punainen merkki, niin siinä on semmoinen sweet spotti siihen, kun saa. Lasi lähtee aivan liikaa oikealta. Mutta siellä on yleensä kohtalaiset tilat, se voi sieltä vielä vaikka peidata takaisin. Kimmo sen sijaan osuu tosi nätisti väylää ja just siihen puuhun taisi jopa osua, missä on se punainen täplä. Siitä on suora linja korille vasemmalla. Matias sen siellä lähtee suoraan liikaa vasuriin. Tuolla metsässä vasemmalla aikalla sitten siellä lähellä kurvia on myös mando, joka pitää kiertää oikealta puolen, jolloin Matiaskaan ei voi oikaista metsän läpi suoraan korille, vaan pelaa takaisin väylään. Sama homma Teemulla, eli nyt ei voi oikaista tuosta mentän kulman läpi, vaan on pakko vähän kiertää tuolta oikealta väylää pitkin. Teitto kuitenkin lähtee liikaa vasuriin ja ilmeisesti menee mandon väärinpäin, joten dropparille sitten jatkamaan peliä. Droppari itse asiassa hyvin lähellä tuossa, missä Teemu oli edellisellä heitolla. Siinäkin joutuu vielä vähän kiertämään sitä kulmaa. Ja Pasi oli päässyt ihan kohtalaisesti sinne vielä pelipaikoille. Kämmen Antsalla pystyi yrittämään sinne korille päin. Ja Matias joutuu vielä toisenkin kerran vaan tyytyy lähestyy väylällä. Ilmeisesti se Teemun mando ohitus ei ollut ihan selkeä tilanne, joten pelataan molemmista vaihtoehtoinen heittojen sarja. Ja sitten kysytään lopuksi TD:ltä, että kuinka se menee. Tosi hieno lähestyminen Kimmalta ihan sinne korille, siihen hyllylle, missä se kori on tuossa kallion päällä. Matiakselta fore neppasu ihan... Ei, ja sinne menee, nätti paari. 50 metrin lähestyminen sisään. Mies on yhtä hymyä, niin se pitää ollakin. Tuollaisia heittoja harvoin onnistuu kisoissa. Hienosti näkyy vielä uusintana. Se on koko ajan ihan täysin linjalla ja ei mitään epäilystä, etteikö jää sinne. Sitten Teemu samasta paikasta. Lähestyminen. Hyvältä näytti sekin ihan sinne korille. Ja kuten sääntöjen mukaan menee, niin totta kai jatketaan se haaraheittojen sarja loppuun asti molemmista. Sitten tosiaan merkataan molemmat tulokset ja katsotaan kuinka TD sitten lopulta ratkaisee tilanteen. Pasilla tommonen hiukan erikoinen puttiasento ja puttipaikka nojalla tuota puuta vasten, mutta kuitenkin on mahdollinen puttietäisyys vielä. Oi, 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 oi. Pasi ei halunnut jäädä yhtään huonommaksi kuin Matias. Samanlainen virne päällä vielä. Ehkä ei kumpikaan ihan uskonut kuitenkaan onnistuvansa niitä, mutta hienot heitot molemmille. Pasikin joutui ponnistamaan aika maksimit tuossa, että siinä niin kuin kädikin kommentoi, että hyvä, että jakso. Ei varmaan paljon kauempaa olisi enää voinut tuohon ylämäkeen saada korille asti. Sitten Teemu ensimmäistä puttiansa 10 metristä vähän ylämäkeen. No ehkä siinä oli kuitenkin vähemmän kuin 10 metriä. Lähellä oli tulla pois, mutta hyvin pysy. Kimmolle tosi näytti pirkku. 3 varmaa heittoa, varmaa suoritusta. Teemu pelasi tosiaan tuplabogia nyt molemmista reiteistä, eli ei siinä oikeastaan ole hirveästi tarvettakaan kysyä sitten edeltä, kun tulos on kuitenkin sama molemmista. Pasin ero tämän ryhmän sisällä venähti aika pitkäksi, että 4 heittoa nyt Matiakseen. Sitten lähdetään tähän ehkä radan lyhimpään väylään,
pikku antsa tonne oikealle. Pasi liuuttaa tästä kallioa pitkin sinne ihan korin juureen. Se ja kallio onkin siinä mielessä mukava, että sen saa siitä kallioa pitkin sinne korille, mutta toisaalta sen saa kyllä siitä myös hyvin, hyvin helposti moneen muuhunkin suuntaan kimmoteltua ja rollailtua. Kimmo myös ihan kohtalainen vähän lyhyt heitty. Matias heittää kämmenellä ja näyttää taas sieltä holarilinjalta. Ei kyllä kaukaa mennyt. Siinä on kyllä toisaalta aika kova maa, että kun siihen tippuu korin viereen, voisi kippailla aika pitkällä. Ja taas vasurin etua käytetään hyväkseen. Helppo hyssyorille. Kimmolta vähän yli 10 metrinen putti. Kori aika matalalla, kun on vielä puttipaikka tuossa kalliolla. Alarautaa jää lähellä, mutta niin kaukana. No ei se kauhean kauas kimpoillu se Matiaksen kahdetta. Tästä helppo birdiä. Ei vaan ylärauta. Joko Pasi saa hyödynnettyä hyvän paikkaansa. Sinne menee lerppu keskelle munkin. Birdi selvä, eli ero vaan kasvaa. Ja Teemulle myös helppo pirkku, hyvä avaus. Kimmo nostaa paarinsa ja sama homma Matiaksella. Sitten toiselle doglegille. Me vedetään vähän samaan tyyliin kuin ysiväylä, mutta toiseen suuntaan. Eli ensin alamäkeen ja sitten siellä on sweet spotti keskellä ja siitä sitten oikealle. Tässä on tämä ensimmäinen pätkä vähän lyhyempi, eli joku 50-60 metriä tuohon alas. Siinäpä Pasi koittaakin heti oikasta vähän tuolta ylhäältä ja hyvin se sinne taisi osuakin. Eli tuolta ylhäältä voidaan heittää kämmehyssellä tai no tietysti vasurin bäkkärilläkin, niin se mutkan ympäri tavallaan suoraan sinne toiselle tai väylän siihen toisaan osioon asti, joka on sitten ylämäkeen. Teemulla näyttäisi olevan putteri kourassa, joten lyhätään vaan ihan suoraan heittoa tuon sweet spottiin. Näytti ehkä menemään hiukan liian pitkäksi, mutta ei huono. Sama suunnitelma myös Kimmolla. Mutta osuu hiukan sisäkurvissa puuhun ja Kimpo aika pitkällä. Ja Matias käyttää taas kämmen miehen etua. Tässä ei saa kovin lujaa heittää, eikä ainakaan ole kovin matalaa. En tiedä, saattaa tulla, että meni Matiaksella vähän turhan pitkälle sitten takapusikkoon. Eli tavallaan ohi siitä doglegista. Kimmolla on kyllä ihan hyvät linjat heittää, mutta tuossa on sen verran erikoinen paikka, että ei varmaan pysty kovin kovaa heittää. Eli tyytyy vaan pelaa sinne väylään. Toi nyt ehkä puolessa välissä sitä ylämäkeä korille, eli jäi ehkä 40-50 metriä korille. Teemu meni tosiaan hiukan pitkäksi, mutta hyvän näköinen paitsi, että ehdin naissa tässä heito ja puuhuhan se napsahtaa. Tuskin silti kovin syvälle pusikkoon päädyttiin. Eiköhän siitä ihan hyvä jatkaa. Ja vielä mitä, että Matiaksella on ollut lähes täydellinen avaus. Tosin ihan sama ei voi sanoa lähesty. No joo. Kyllä se joskus käy tuuri. Ja Matias tietää kyllä itsekin, että ei ihan mennyt sillä lailla, kun suunniteltiin. Pasillakin todella hieno avaus, että ihan tommoselle putterin lähärille pääsee. Ja nätisti menee ja oi kun oli lähellä jo linja mennä vaikka loppuun asti. Ja Kimmolle jäi saman mittainen lähestyminen kuin Pasille avauksen jälkeen. Sinne vaan. Se oli kyllä vähän tollanen kyseenalainen toi heitto, että näytti niin kuin olisi jalka siirtynyt paikalta ennen heittoa, mutta ei siinä kukaan footballtia koolannut. Teemulla pikkusen erikoinen paikka ja sieltä vaan fore rolleria, mutta ei kyllä ihan täysin onnistunut. Metsässä toi rollailu on kyllä aina vähän tuuripeliä. Juuria, kantoja ja kiviä löytyy. Sieltä sitten vaan korin alle nosto. Kimmolle hyvä, varma paari. Pasilla helppo työ ottaa pirkku. Ja Matiaksella myös lähestulkoon nosto. No Teemu nostaa ensin välissä ja Matias perään. Teemun ilmeistä näkee, että ei ole ihan tyytyväinen tuohon, että peli on hiukan tuollaista vuoristorataa. Ensin tuplabogi, sit birdie, sit bogi. Olisiko seuraavalla sitten taas birdin vuoro. Reilu 100 metriä näyttää suht avoimemmalta kuin mitä se onkaan. Tuossa on oikeasti aika tiukka toi tuubi, mistä aloitetaan.
Pasi heittää taivaalle ison hysse ja siellähän sitä tilaa on. Että sieltä noiden suoraan edessä näkyvien mäntyjen yli heittää ja sieltä se pystyy feidaavia korille. Korjaus on siellä kallion reunalla, että siihen ihan korille kun tippuu, niin se ei välttämättä siihen kyllä jää. Matias taisi taas saada ihan pikkasen tuuriapuja, taisi mennä tuonne sisimmän puun sisäpuolelta. Onhan sinne toki kiekon mentävä rako, ettei se ei ole harvinaisuus, että siitä välistä osuu. Kimmo tyytyy pelaa vähän varovaisemmin tuosta vaan sisäkurviin lyhyempään. Se ei korille riitä, mutta siitä todennäköisesti on helpoin pelata eikä ja onnistuu muuten osumaan tuosta aukosta helpommin kuin heitä täysin. Teemulla näkyy ehkä pientä turhautumisen tunnetta, että ei ihan ollut täyden keskittymisen heitto toi. Hankala näköinen jatkupaikkakin ja ei kyllä ihan läpi asti mennyt. Johonkin puuhun sekin vielä jäi. Eikä kyllä siihenkään heittoon ollut ihan tyytyväinen. Lähti heti kamojensa keräilemään. Tässä olisi kyllä tärkeä putti saada sisään. Ei mennyt ja siellä on aika jyrkkä rinne tuossa heti korin takana, että siinä kun menee muutaman metrin pitkäksi, niin sitten voi olla tosi pahoissa ongelmissa vielä seuraavallakin putilla. Ja Kimmola tosiaan oli just niin kuin arvelinkin, että vähän lyhyt ja siitä sitten vaan korin alle. Sillä jäi hiukan korista oikealle siihen alarinteeseen, mutta ihan selkeällä putti etäisyydellä kuitenkin, ei kuin vähän reilu 10 metriä putattavaa. Hyvät keskittymiset ja hyvä ponnistus sieltä, niin. Mutta ei aivan ketjuja nuollen ulos. Teemu pysyi kuitenkin just siinä kallion reunalla vielä, eli tarvinnut mennä alas puttaamaan. Putti sisään, selvitään tuplabogilla. Damage controllia, mutta ei voi tietenkään olla kovin hyvä fiilis tällä hetkellä pelata. Matias ottaa hienon birdin. Se on ihan kohtalaisen harvinaista tuolla väylällä kuitenkin. Pasille varma paare. Sama juttu Kimmolla. Kuten kuvastakin näkyy, niin tässä vaiheessa alkoi hiukan tihkuttaa vettä ja oli pieni semmoinen riski, että sieltä voisi tulla kunnon sadekin päälle. Se voi vielä tuoda oman mielenkiintonsa tähän peliin, kuka siinä sitten sateessa pärjää parhaiten. Pasi johtaa omaa ryhmänsä selkeästi, mutta sieltä kakkos- ja kolmosryhmästä ollaan nyt tehty kovaa tulosta takaa. Pasi ei sitä kylläkään varmaankaan tiedä sitä tilannetta, joten todennäköisesti kuitenkin pelaa vaan omaa peliään koko ajan. Sama juttu muillakin, että sijoitukset on vielä ihan täysin avoinna, mutta kuten on uumoiltiin, niin erot alkaa kasvaa aika selvästi. Sitten toinen lyhyt väylä. Mennään sähkölinjan alla suoraan heittoon. Matiakselta hyvä hysse. Saattaa mennä hieman korista vasemmalle, mutta ihan sinne, ihan korilla. Tuossa vähän se niin kuin väylän vasemmassa reunassa se kori onkin. Hienosti näkee hidastuksesta poikien tekniikkaa. Pasi lähtee samanlaisella hyssällä, mutta ihan pikkasen liikaa oikealta ja sieltä sitten vielä tuonne metsästä ulos tuleva oksaan osuu. Kimmo heittää ihan paikaltaan. Samannäköinen linja suurin piirtein. Vähän siellä liikaa oikealla sekin menee. Ja siellä sama pikkusen varmaan aika samoihin oksiin osuu kuin Pasillakin. Teemu näyttää mallia, kun se heitään ihan suoraan korilinjaan. Ei ongelmia. Pasi just semmoisella etäisyydellä. Ärsyttävällä, että onko putti vai onko lähestymisheitto. Tällä kertaa pienellä heitolla. Sinnehän se menee. Varma paari. Kimmo pääsi pidemmälle, joten voi koittaa tuosta hyppyputtia. Jo lähellä on, mutta ei ihan riittää. Tosiaan Matias on siellä korista vasemmalla jonkun verran. Ei ja ei pysy. Ääni kuulosti jo siltä, että nyt jää koriin, mutta kuitenkin sen verran sivussa. Pasille paari. Tuommoinen vajaa 10 metrin ei Pasille paljon vaivaa tuota. Se ei niitä hirveästi missaile kyllä kisaa kohden. Kyllä. Pirkkua taulu. Ja vuoristorata jatkuu. Muille paari.
Sitten siirrytään viimeiselle metsäväylälle, eli suoraan alaspäin heitettävälle 100-metriselle 14. Tässäkin on kohtalaisen kapea toi alkuputki ja ei ole loppukaan mikään helppo, että se pitää saada sellainen 80 metriä ihan suoraan ja sitten pikkuhiljaa tuonne oikealle kääntämään. Teem näyttää malleja. Hyvin osuu väylä. Jos pituus riitti, niin ollaan ihan korilla. Linja oli täydellinen. Oikeakätiset tykkää heittää tätä paljon kämmenellä, niin kuin Matiaskin. No siinä on kyllä jo ihan liian korostetusti alaspäin se heitto, että se ei riitä kuin puoleen väliin väylään. Ei paha silti tosta, sen kolmosen tekee joka tapauksessa. No, Pasilla ei lähtenyt kyllä väylään hetkeäkään. Mutta ei nyt mitään hullua huonoa tuuria käynyt, että siitä varmaan pystyy vielä jatkamaan. Kimmo valitsee myös midarilinjaa. Niin kohtalaisesti lähteekin. Vähän menee tuosta tuon targettipun oikealta puolelta, mutta hyvin se jatko sinne korin suuntaan, että saattaa olla jopa ihan puttietäisyyksillä. Pasille jää aika pitkä lähestyminen vielä, niin tuosta on melkeinpä yhtä vaikea heittää kuin tiiltä. Mutta aika upea heitto ja ihan sinne korille. Hieno liidattelu. Matias on sitten vähän samanlaisella linjalla, mutta sen verran lähellä, että voi jo koittaa vähän sisään. Ja ei ole huono, mutta matalaksi ei. Tolppa kilahti. Hieno heitto, mutta tähän olisi tarvinnut olla pikkasen korkeampi. Teemu pääsee sitten jo ihan puttia koittamaan. Vieläkin on kyllä matkaa. Eikä ihan ei riitä. Ketjusta ulos. Eli se Kimmon on tullut sitten aika lähelle, koska joo. Sinnehän se menee birdie. Kaikille muille sitten jäi vaan työksi nostella paarit pois. Ja jatkaa takaisin sitten tonne peltopuolelle, eli niittylayoutin seuraavalle väylälle. Kuten arvattiin, niin tosiaan metsä teki jonkun verran eroja. Kimmo pääsee avaamaan. Tää on yksi helppoja parnelosia, eli vaikka toi on ihan alku on hiukan tukkonen, mutta sen jälkeen on täysin avointa, että sinne vaan losootellaan avausta. Ja sitten haetaan mukille seuraavaa. Käytännössä ihan hirveästi ei ole väliä, että mihin se tulee se avaus. Tuohon kun sen tuohon leveälle kentälle saa avauksen, niin siitä on yleensä melkein joka paikasta mahdollisuudet sitten pelata. Tietysti kun avaa noin pitkälle kuin Teemu, niin sieltä on näistä helpompi heittää se pikku neppasu korille. Matiakselläkin hyvä avaus, mutta tosin vähän lyhyempi kuin Teemu. Pasilta aika identtinen Matiaksen heiton kanssa. Vähän matalia oli molemmilla pojilla, mutta ihan keskellä väylää ja hyvillä paikoilla. Kimmo ensimmäisenä lähestymään. Sieltä hyssä tosi näkyy tuollainen aukko, niin siitä suoraan ja vähän vasemmalle. Just tonne, minne se Kimmo heitto meneekin. Hyvin lähellä korja varmasti. Matias heittää vielä vähän korkeampana tuon hyssen. Ja hyvältä linja näyttääkin. Näyttäisi, että jäi ehkä hiukan tonne lyhyeksi. Joo, sinne sisäkurvien puihin se osui, mutta siinä on ihan putilla kuitenkin. Pasilla vähän tuonne ylämäki vauhdinotto ja hiukan lähtee liikaa oikealle. Olisiko vähän tasapaino mennyt siinä heitossa? Mahtaako tulla siltä vai ei kyllä jää vähän puun oksaa, eli siitä jää reilu 10 metriä puttia. Eikä ihan nyt ole tyytyväinen. Kuitenkin aika helppo lyhyt hyseri jäljellä. Ei ihan onnistu. Teemulle foreneppasu. Vähän sekin rapsahtaa, mutta aika lähelle korjaaminen joka tapauksessa. Koska tuossa Pasilla 15 metriä vielä jäljellä. Ihan kunnon yritys, mutta ei kuitenkaan ihan. Kimmo haaraputti muutaman metrin lähempään. Vähän tuuleekin lehdistä näkee, että ei ole ihan helpoin puttipaikka. Vähän jäi allarautaan matalaksi. Pasi aikalla samasta sitten metrin lähempään. Sieltä katsotaan, saiko Pasi imettyä neuvot tuosta Kimmon putista ja näkee minkälainen sen pitää laittaa. Keskittyminen on ainakin kohdilla. Kyllä Pasilla näkee, että on fokus pelissä. Ilme on sen näköinen putin jälkeenkin, että tosiaan ei ole epäilystäkään. Matiaksen pirkku ja sinne menee. Sama juttu Teemulla. Ja yhtä helppo työ. Tämä osio päättyy siihen, että Pasi johtaa edelleen, mutta sieltä on sitten varsinkin Kalle Savonen tekemässä tosi kovaa nousua, että on enää kolme heittoa kärjestä, vaikka aloitti kolmosryhmästä 8 alle ensimmäiset väylät. Ja muutkin turkulaiset tekee tosi kovaa nousua, että allekirjoittanutkin on pelannut hyvin ja on noussut siihen jo heiton päähän Pasista.
Mm-hmm.